Voi vittu, tää video on ihan paska. Mä kuvaan nyt tavallisella kännykällä, saatana. Jos teillä toimii mobikseli, saatana, tulkaa ulpoilee mulle. Ulpat! Ulpat! Mäkin kuvaan tätä kameraan. Vittu, mä katon, oota. Mä kuvaan kameraan. Vittu, siellä on emäntä! No niin, mä oon hävinnyt tän vitu infoa sille. Paskaan Kalle Moona! Fuck! I'm getting fucking out! Sama. Väli päättyy saatana. Hei, olen paljon! Säätelette! No niin, moikka sitten! Ja tulkaa ulpoilee mulle, jos uskallatte. Säkkikuja pelkele. Haistakaa vittuu!